teinitylleröiset, kiitoksia Klasulle. Tässä tulee 2 tuntia räkäroodiota ja mä olen edelleen miettinen. Nyt on siis vuorossa tämä Räkärodeon 5-vuotisjuhlaohjelma, joka on muuten samalla Räkärodeo numero 258. Ei tässä nyt mitään sen kummempia juhlallisuuksia ole tiedossa. Soitellaan läpi ne samat juhlalevyt, jotka aina soitetaan, kun jotain merkittävää tapahtuu. Luetaan vähän teidän kirjallisia tuotoksianne. Merkittävin ero on varmaankin se, että tätä nauhaohjelmaa meikäläinen kuuntelee kotona semmoisessa 2 promillen reippaassa etukumarassa. Lähdetään asiallisesti liikkeelle. Siinä heti kättelyssä pari eittämätöntä, paitsi Räkärodeo-klassikkoa, klassikkoa ihan joka tapauksessa. Ensin tietenkin Larry Wallacein Police Car ja sen jälkeen Paul Westerbergin Singles-leffan soundtrackilta löytyvä Waiting for Somebody. Ja muistutetaan tässä vaiheessa, että ei tehdä elämää teille liian vaikeaksi, eli näistä biiseistä ei äänestetä. Tarkoitus on ainakin soittaa niin paljon hienoja upeita klassikkobiisejä, että siitähän sekoisi jo pienen popparipää, jos ne pitäisi johonkin järjestykseen laittaa. Eli pidetään äänestämisestä lomaa. Ellette sitten muista viime viikon biisejä niin hyvin, että voitte näin jälkijättöisesti laittaa äänestyspaperin postiin. Mm-hmm.
tämmöisessä viimeisen 5 vuoden isoimpia räkäraudio-hittejä sisältävässä ohjelmassa on tietenkin väkisinkin aivan pakko olla Leatherfaceä. Otin Mush-LPn taas kuunteluun ja totesin, että on siellä paljon muitakin hyviä biisejä, mutta kyllä tuo I Want the Moon oli kuitenkin semmoinen tajunnan räjäyttäjä niin meikäläisille kuin kaikesta päätellen myös monille teistä rakkaahkot kuuntelijat. Ja kuunnellaanpas, tai pikemminkin luetaanpas tässä välillä vähän postia, eli tämä on sitä kirjoituskilpailua, kuinka Räkäraudio muutti elämäni, ja kirjoittajille tässä vaiheessa jo pienet anteeksi pyynnöt, olen jossain määrin joskus hyvin radikaalistikin lyhennellyt ja vähän jopa muokkaillut näitä teidän tekstiä, että ne sitten parhaiten sopisivat tähän ohjelman erittäin suunniteltuja taiteellisesti korkeatasoiseen kokonaisprofiiliin. Eli, kuinka Räkäraudio muutti elämäni? Jari Niemelä, tämähän on tuttu mies, Hemminki P-yhteyksistä, kirjoittaa seuraavalla tavalla. Oli synkähkö keskiviikkoilta, joskus kesällä tai loppukesällä, en ole aivan varma. No, kuitenkin se oli aikaa onnen, aikaa rakkauden. Olin ajelemassa äitini 87 vuosimallia olevalla Volkswagen Golfilla Ylivieskan keskustassa ja tyhjänpäiväinen kierteleminen puudutti perseeni, joten ajoin parkkiin. Sitten muistin, että sieltähän tulee Räkäraudio, joten napsautin radion auki ja samassa korviini kantautui uskomattomia sulosointuja D, A, olisiko se ylennetty A ja C. Selkärankaani pitkin kulki kylmiä väreitä. Kastelin housuni, kastelin penkkini, kastelin kaiken. Mikä olikaan tuo jumalainen sipale? Sitä en tiennyt, sillä biisin esittely oli mennyt ohi korvieni. Vaivuin epätoivoon. Olin viikon tai pari äärettömän masentunut juuri tuon kyseisen kipalleen takia. Kunnes eräänä keskiviikkoiltana eräässäkin ohjelmassa se tuli jälleen. Mikä se oli? Se oli Compulsionin Mall Monarchy. Tuo yksinkertainen, mutta niin loistava biisi. Ja tuo kipale kolahti minuun kuin perkele täysillä. All About Chad on ollut semmoinen Räkäraudion lemmikki lapsi aivan Räkäraudion alusta lähtien. All About Chad, hän on bändi, jonka levyjä on ollut lähestulkoon mahdoton saada. Ja tätä seuraavaksi kuultavaa biisiä, joka soitetaan tässä nyt erityisesti Tellu Sonneen toivomuksesta. Eli kyseessä on biisi nimeltä Sleep Over. Sleep Over on tähän asti ilmestynyt ainoastaan All About Chadin demokasetilla, jolta sen yhdessä All About Chad -spektaakkelissa soitin, ja sen jälkeen tuosta biisistä on tullut käsittämättömän paljon kyselyitä ja uusinta toiveita ja kaikkea muutakin vastaavaa. Ja mikä ettei, All About Chad on yksi aikamme parhaita pop-bändejä ja tämä on erittäin kaunis biisi. Eli Tellulle ja muille All About Chad-faneille bändin tänä kesänä ilmestyvää ensimmäistä LP:tä odotellessa edelleen demo-versio aiheesta Sleep Over. Doesn't seem fair. Just two on a man.
Jep, syksystä lähtien avautui ihan uudenlainen maailma. Sitä oppi, miten älyttömän hyviä bändejä, laulajia ja biisejä voi olla olemassa kaiken maailman hittilistojen ulkopuolella. Vaikka musiikin kategorisointi on tavallaan tarpeetonta, niin todetaan kuitenkin, että erityisesti sydäntä lähellä on karake, reipas metalli, grunge, punkpop ja avaruussurf. Yleisesti ottaen raskaampi tavara. Mutta jos yksi biisi pitäisi nostaa yli muitten, niin se olisi Michael Hallin When September Comes. Se on yhtä aikaa pelottava ja hyvin kaunis. Sanat jättää hyvin paljon kuulijan itsensä pääteltäviksi. Jos jossain biisissä on taikuutta mukana, niin siinä. Tätä mieltä oli Marika Tiepuolia ja tätä samaa mieltä on ollut hyvin myös hyvin monet muut kuulijat. Nimittäin Michael Hallia toivotaan jatkuvasti ja paljon. Ongelma on se, että allekirjoittaneen levyhyllyssä on tasan yksi Michael Hall-biisi. Sekin löytyy kokoelmalta, eli vielä on tsekkaamatta, mihin Michael Hall muilla biiseillään pystyy. Mutta Marikan kanssa olen täysin samaa mieltä siitä, että ainakin tämä When September Comes on klassikko.
Näiden tyttökrunge-bändien kohdalla meikäläisen toimittajan ja teidän kuuntelijoiden maut menivät hieman ristiin. Meitsin innostus loppui aika lyhyen lähinnä siitä syystä, että allekirjoittaneen mielestä nuo bändit eivät osaa tehdä tarpeeksi hyviä biisejä. Mutta silloin kun näitä bändejä on Räkäraudiossa soitettu, niin kyllä niistä on aina pidetty. Ja erityisesti Babesin Toyland on ollut Räkäraudion kuuntelijoiden erityissuojeluksessa. Ja tuo L7 Pretend We Are Dead meni tällä kertaa vaikka sitten Turpeisen Sadulle ja hänen kummallisille kissoilleen. Kissoille, jotka kuulemma sekoavat aivan totaalisesti vähintään siinä vaiheessa, kun Roots and Culture-tunnari kajahtaa soimaan. Sadulla on huomattavan suuria ongelmia saada kissat keittiön tai piiloon tai radioäkkiä kiinni ennen kuin Räkäraudion jälkeen tuo Roots and Culture-tunnari pärähtää soimaan. Omituisia elukoita. Mutta Satu omaa hyvän musiikkimaan. Hän toivoo aina L7 tai Fastbacksia. Itse asiassa, jos tarkalleen muistellaan, niin viime viikolla soi Fastbacks ja nyt meni L7, eli aika hyvä kesän avaus, kun vielä ne kissat saisi jotenkin järkiintymään. Jatkamme ja kuuntelemme lisää flikkoja asialla. Tämä The Headcoaties tyttöbändin My Boyfriend's Learning Karate oli jonkunnäköinen pikkuhitti joskus kolmisen vuotta sitten Räkäraudion puitteissa. Muutaman kerran se soitettiin ja aina siitä yhtä lailla riemastuttiin niin siellä kuin täällä. Eli The Headcoaties. Ramone, drummer for the Ramones, and you're listening to Räkäraudio, the best in radio. Love can't be right, living in today. Walking through the city, it's late in the day. Love can't be right, living this way. Walk through the city, it's late in the day. But love can't be wrong.
Flat Duo Jets sekoitti ainakin teidän toimittajanne pään hyvin totaalisesti pari vuotta sitten. White Trees oli se LP, johon meikäläinen sekosi vähän jälkijättöisesti. Sehän oli jo bändin kolmas tai neljäs pitkäsoitto, ikävä kyllä. Jäi myös varsinaisesti viimeiseksi oikeaksi studiolevyksi. Bändi hajosi juuri siinä vaiheessa, kun me täällä Suomessa aloimme lämmetä. Flat Duo Jets Duon tämänkertainen soittobiisi oli Love Can't Be Right. 109 sekunnissa hyvin klassiselta ja hienolla tavalla 60-lukuiselta kuulostava upea pop-laulu, bändin originaali. Entäs tämä renkutus, varsinainen riasa 4 vuoden takaa, Bet the Farm, Loose Rails. Olisikohan tuossa Räkäreodeon eniten soitettu yksittäinen biisi Facts About Rats, I Don't Wanna Get Involved With You. Ja siitä nyt vähintäänkin Nokelaisen Mika innostuu, jos kyllä moni muukin. Täällä piti olla muuten tästä asiasta jotain kirjallisuuttakin, mutta taisi päästä hukkumaan. Tuossahan se onkin. Tämä nimenomaan M. Nokelaisen biisilista.
Tässä nimittäin veteraanikuuntelija Mika Nokelainen ilmeisesti Juhan avustuksella. Juha, joka on hetkinen 11 kuukautta suurin piirtein näillä hetkillä, eli niitä juniorikuuntelijoita, joiden varassa on sitten Räkärodion tulevaisuus, jos ja kun ohjelma jatkuu vielä seuraavat 10, 15, 20 vuotta. Tämä Nokelaisen lista on hyvin mielenkiintoinen. Tämä on top 10, joka pitää sisällään seuraavat biisit. Facts About Rats, I Don't Wanna ja niin edelleen. Weezerin Buddy Holly, Fastbacksin Seven Days, Compulsionin Mall Monarchy, Lisa Trainin She Gets Me, Batesin Eagleman, Hoodoo Gurusin Less Than Feeling, Therapin Scream Major, Best Kissesin Picking Flowers 4 ja Meanisin 10% Weird. Luin nuo tuossa sen takia, että näistä ei mitään soiteta, mitä nyt ei soitettu jo ole. Eli mainittakoon, tai menkö nuo nyt tällä kunniamaininnalla Nokelaisen ja Miettisen suuren yhteisen kunnioituksen vallassa. Voi helvetti, se pääsi karkaamaan. Jatkamme, soitamme lisää musiikkia, hyvää musiikkia. Nursery Crimes, Marked by Time. Erittäin iso hitti Räkäroodiossa, Marked by Time, Nursery Crimes. Ja mä muuten onnistuin vihdoinkin nyt viimeksi Australiassa muutama kuukausi sitten käydessä hankkimaan sen Nursery Crimesin Fun Hurts LP:n, jota olen yrittänyt muun muassa tämän radio-ohjelman välityksellä ostaa, mutta ette penteleet suostuneet sitä myymään, mistä muistaakseni lähtee Ketolan Tommille terveiset.
Sitten Screaming Tribesmen-levyjä minulla muuten vieläkään ei ole, Tommiseni. Jos olet rahapulassa, ota yhteyttä. Tässä Saku Krappalan räkäroodio tosiasioita minun kohdalla. 1. Eniten ongelmia aluksi, ei niinkään enää. Eli en halua jutella tyttöystävän kanssa puhelimessa 9 jälkeen keskiviikkoisin. Ensin se ihmetteli, miten voin haluta lopettaa puhelun jonkun radio-ohjelman takia. Nykyään, kun puhun sille puhelimessa ja se kuulee miettisen äänen, se vain nauraa ja sanoo joo joo. Käsi ylös kaikki pojat ja miehet, jotka olette törmänneet naisiin, jotka sanovat joo joo ja nauravat. Tässä on vielä muutamia hyvin imartelevia kohtia Sakun kirjeessä, mutta hyvin mielenkiintoinen, itse asiassa erittäin imarteleva on kohta tämä vitonenkin. Mikään TV-ohjelma ei ole vielä onnistunut varastamaan keskiviikkoiltaa, ja se on aika paljon sanottu, ottaen huomioon, että tälläkin hetkellä Hill Street Blues pyörii, ja jalkapalloa tulee ja kaikkea muuta vastaavaa. Kiitoksia, Saku. Tuo oli oikeastaan erittäin kaupallisessa. Ja otetaanpas. Vallankumouskin saa väistyä aikaa myöhempään. Tuon sadun lukeminen lapselle on tärkeämpää. Ymmärtääkseen mitään täytyy olla aito. Vanha täytyy täyttää 30 vuotta, täytyy täyttää monta kertaa. Ymmärtääkseen mitään täytyy olla ikä. Loppu täytyy kuuden kohti hauta orjumin askelin. Kun intohimo alkaa vaihtu aitoon tyytymykseen. Kun murjin lemmin työkin päätyy ensin riitykseen. Eikä sano olevan valloituksista ees kumpelee. Tärkeintä on, kun on yksi, joka välittää. Ymmärtääkseen, mitä hän täytyy olla aika vanha. Täytyy täyttää 30 vuotta, täytyy täyttää monta kertaa. Ymmärtääkseen, mitä hän täytyy olla, mikä on loppu. Täytyy kulkea kohti hautaa, on ryhmin askelin. Jos vielä et voi ymmärtää, mikä elämässäs on tärkeää. On huoleton, se varma on, saapu vuoden viisaamman uuden. Ymmärtääkseen, mitä hän täytyy olla aito vanha, täytyy täyttää 30 vuotta, täytyy täyttää monta kertaa. Ymmärtääkseen, mitä hän täytyy olla ikä, loppu täytyy kulkea kohti hautaa orjumin askelin. Luonteri Surf. Siinä yksi räkärode on suomalaisista lempilapsista, ja ikävä kyllä tässä juhlaohjelmassa tuo suomalaisuusosuus jää vähän vähemmälle. Syystä ei ole oikeastaan itsekään tiedä, mutta tässä tulee Pekka Ruoskan tekstiä. Vuoden 1990 kesäkuussa allekirjoittanut suunnisti monien muiden teinien tavoin rippileirille saamaan hengellistä kasvatusta. Uskonnollista herätystä en kokenut, mutta leiri vaikutti vahvasti laaja-alaisempaan orientoitumiseen musiikin alalla. Leirillä oli nimittäin sallittua maallisenkin musiikin kuuntelu, joten minäkin, silloinen speed thrash metal nappula, pakkasin mukaani Pipodiscon ja Anthraxin Among the Living -kasetin, joka olikin ahkerassa kuuntelussa vapaa-aikana. Samassa huoneessa majailleella kaverilla oli perätin korvalappu radio, jota poika eräänäkin iltana innokkaasti väänteli. Ja mitä kuului? Nimeltään lystikkään kuuluinen räkäroodio. Leiriltä pois päästyäni muistin kesämökillä ohjelman nimen ja ihan uteliaisuuttani päätin kuunnella yhden lähetyksen. Ja sen jälkeen toisen, sekä kolmannen. Ja lopulta olinkin täysin koukussa. Sen jälkeen Pekka Ruoska kirjoittaa hienosti muun muassa nimenomaan luonterisurfista ja miinisistä, ja palaa vielä sitten loppuhuipennukseen. Eli mikä onkaan tarinamme lopetus? Täysin sattumalta voi kenen tahansa vastaanottavaisessa mielentilassa olevan keskivertomusiikin kuuntelijan elämän katsomus muuttua täysin. Eli nykyään tutustuu entistä innokkaammin uusiin orkestereihin musiikkityylistä riippumatta. Ja mikäli rodeo jatkaa tulevaisuudessakin, niin eiköhän niitä uusiakin todellisia löytöjä vastaan tule. Kiitoksia kuluneista vuosista ja pitkää ikää, toivottaen Pekka Ruoska. PS, joka tykkää edelleenkin Anthraxin Among the Living -levystä. Vaikka itse bändi on mennyt nykyään enemmän tai vähemmän kuralle. Näin sanoi Pekka Ruoska, joka itsekin on esiintyvä artisti. Eräs kuulijoista kommentoi Pekka Ruoskan noin puolitoista viikkoa sitten tapahtunutta Lahden keikkaa sanoilla: outo, mikä
outo. Mielenkiintoista, eikö totta? Otetaan tähän vielä lisää, kun tähän nyt on lukemisen makuun päästy. Tämä taas on Sundströmin Jonilta. Räkärodion ensi kuuntelu oli 30.6.1993. Eka äänetet biisit oli Sister Double Happinessin San Diego ja Fastbacksin Believe Me Never. Siitä lähtien on räkis jäänyt väliin vain tosi pakottavista syistä. Harvoin silti ihan kokonaan. Keskiviikkoillat on viikon tärkeimpiä hetkiä. Räkärodi on saanut etsimään uusia ulottuvaisuuksia musiikista, tekemään tilastoja ja listoja muun muassa biisintekotaidoista, laulajista ja muista. Uusia bändejä ei tarvitse enää muualta etsiä. Räkärodi on muuttanut elämääni ainakin sen verran, että yksi elämän tarkoituksista on oleva popmusiikki. Se oli mienosti sanottu. Ja tästä Sundströmin Jonin listoista mainittakoon vaikka tällaista, että tärkeimmät Räkärodio-biisit kuunteluuran ajalta, ykkösenä Karkkiautomaatin Johanna, ja toinen lista, tärkeimmät bändilöydöt Räkärodiosta, ykkösenä Karkkiautomaatti, ja sen kunniaksi Karkkiautomaatin Hei Johanna nimenomaan sinä alkuperäisenä versiona. I'll try. Hello, this is Matthew Sweet, and you're listening to Rekka Rodeo. Hey, maybe I have some Finnish roots. Oh,
Blow Popsin molemmat LP:t, Charmed, I'm Sure ja American Beauties, on soitettu Räkäraudiossa läpi alusta loppuun asti joka ikinen biisi sen takia, että Blow Pops on yksi niitä aikamme parhaita poppibändejä. Tuo Stop löytyy noista LP:stä vanhemmalta, eli Charmed, I'm Sure LP:t, joka ilmestyi jo vuonna 1992. Tammivaaran veli muistaa, että 6.6. eli eilen olisi ollut ihan virallinen Räkäraudion 5-vuotispäivä. Ja muistuttaa myös, että jos vaikka rollareiden käynnin kunniaksi voisi soittaa joko Jason and the Scorchersin tai Flaming Groovesin version aiheesta 19th Nervous Breakdown. Ja näinhän mä päätin tehdäkin, että soitetaan Flaming Groovesin Hermon romahdusbiisi ja nappasin tuon Flaming Groovesin Groovies Greatest Grooves kokoelma LP:n mukaan ja kasvain. Joudun tässä hieman posket punastuneena hämilläni toteamaan, että eihän tuota biisiä koko levyllä ole, mutta eikös nämä helvetin mokat ole olennainen osa Räkäraudion oletettua charmia. Oli tai ei, tällä kertaa niin Tammivaaran velin kuin kaikkien muidenkin Flaming Groovies-fanien on tyytyminen Teenage Headiin. Hi, this is Nick from the Nomads. You're listening to Raga Radio, best rock in Finland. Ja kerrankin kenenkään päälle puhumatta kaikessa rauhassa Rat Fink A Boo Boo. Ja Nomadsien upea kitarasoundi kyllä pistää edelleen selkäpiissä pientä liikehdintää aikaan. Räkäraudion 5-vuotisen historian ahkerin kirjeenvaihtokommentoija ja toivoja Ipe ehdottaa, voisit muuten juhlaohjelmassasi soittaa Räkä Mob Rules voittajabiisejä. Ja sehän on hyvä idea, paitsi että kun 5 vuotta pitäisi mahtua ohjelmaan, niin ei niitä ihan kaikkia ehditä soittaa. Soitetaan kuitenkin yksi, joka varmasti tyydyttää tuollaisena hempiänä runopoikana tunnettua Ipeä. Eli kuunnellaan ensimmäisen kansanääniskaban voittaja, joka oli yllättäen, sanon riemullisesti yllättäen, Angel Corpus Christin Pull Girl. Ja tämä on siis Ipelle. And all the girls from work are hanging in this joint.
Ja Supersukkersia on soitettu aina, kun siihen tekosyy on löytynyt, ja taas löytyi. Tämä biisi on Creepy Jackalope Eye. This album is dedicated to the good fuckers and those who want to be good fuckers. Foreign tongues. This is Brad Shepherd from the Hoodoo Gurus speaking to you in tongues right here, right now on the Raka Rodeo. Hey, I know you, I know your name, listen to me, the magazine.
Jeff Dahlia on ahkerasti soitettu kautta aikoin perinteisesti ja hyvin perustellustikin Räkärodeossa. Äijähän on näitä modernin punkin perusäijä ja myös samalla tavallaan eräänlainen isähahmo. Onhan Jehvi ollut jo mukana Angry Samoansin ajoista lähtien, eli R.J.S.T.S. Ei kai sitä nyt voi ihan 20 vuotta tulla, mutta 15 ainakin. Ja Jeff Dahlin runsaasta hittivalikoimasta kuuntelimme tuon Lisa's Wordin nimenomaan sen takia, että Pete sitä oli toivonut. Ja tässä on J. Knutisen ohje Räkäroodio kuunteluun nimenomaan, no tämä on enemmän, niin kuin, enemmän äänittäjätyypillä, mutta toimihan tämä varmaan live-lähetyksessäkin. Joka tapauksessa ohje Räkäroodion kuuntelulla, eli eräs tapa nautiskella ohjelman annista. 1. Osta pullo viiniä. 2. Ota mukaan Räkäroodion nauha ja edellä mainittu pullo. 3. Mene yksin mökille tai linnoittaudu omaan huoneeseesi. Toki homma toimii sopivalla porukallakin. 4. Pane kasetti soimaan. 5. Tyhjennä pullon sisältö tasaiseen tahtiin sisuksiisi. Tee samalla muistiinpanoja. 6. Jos viinin arvostelu vaatii lisää testausta tai ja jotkut biisit lisää kuuntelua, avaa toinen pullo. 7. Kirjoittele 3 parasta biisiä plus viikon räkä miettiselle. Näin toimii ainakin tällä kertaa minun ääneni. Näin kertoo siis J. Knutinen. Ja hän vielä mainitsee, mitä hyötyä kyseisen ohjeen noudattamisesta voisi olla. 1. Tulee hoidettua viikon lääkitys. Kohtuu määrä viiniä tai vastaavaa. Karkottaa ainakin stressin ja infarktin. 2. Saat samalla tietopaketin mielenkiintoisista indie-musa-uutuuksista. 3. Kun ostat joka kerta uuden viinilaadun, opit eri viinimerkkejä ja opit myös vertailemaan erilaisia makuelämyksiä. Tällä kertaa Crystal Cardinal ja hyvää oli, toteaa J. Knutinen. Ja kuten tiedätte, tätä ohjelmaa meikäläinen kuuntelee kotoa, koska en ole täällä, vaan nauha vaan on täällä ja minä olen kotona, täällä vaan on nauha. Ja minä vaan, joka olen kotona, en kyllä ihan viinipuolen miehiä ole, mutta eiköhän tuo sama ohje jotenkin toimi myös esimerkiksi Kosken korvan kanssa. Hello Finland, this is Ben Bone, you're listening to Räkärodeo. Räkärodeo. That's right. Räkärodeo. Everybody. Räkärodeo. Thank you. We'll be right back.
Oscar Dy on epäilemättä niitä bändejä, joita ei välttämättä Räkärodeossa ole soitettu hirveästi, mutta jonka läsnäolo ja vaikutus on ollut selvästi läsnä kaikessa, mitä 90-luvulla missä tahansa vaihtoehtoisessa independent-tyyppisessä radio-ohjelmassa on soitettu. Enkä tarkoista ainoastaan entisten Husker Dy-läisten myöhempiä seikkailuita, Bob Mouldin ja Grant Hartin soololevyjä ja Sugarin ja Nova Mobin levyjä, vaan ylipäätään niitä kymmeniä, satoja ja tuhansia bändejä, jotka ovat Husker Dystä paljon vaikutteita ja innoitetta imeneet. Tuo äsken kuultu lauluosuuksiltaan sangen raivokas Girl Who Lives on Heaven Hill on Husker Dyn viimeiseltä independent-julkaisulta SST:lle 1985 tehdyltä New Day Rising LP:ltä. Ja otetaanpas tähän väliin itse asiassa vähän Husker Dytäkin sivuava pieni Meriläisen Mikon lyhyestä virsi kaunis tyyppinen juttu. Räkärodio muutti elämääni siten, että se pisti minut tajuamaan, ettei se 80-luku nyt niin paska musiikkinsa puolesta ollutkaan, vaikka massabändeistä voisi niin päätellä. Kiitos ja kuulemiin. Ja kuunnellaan vielä lisää tätä historiaosastoa. Tässä mennään kyllä jo aivan 60-luvun puolelle. Sonics on vähintäänkin yhtä vaikuttava orkesteri ollut muillekin kuin Seattlen seudun orkestereille kuin joku Husker Dykin. Tällä kertaa Sonics käsittelee Karakerokin eittämätöntä klassikkoa, joka tosin ei ole alun pitäen Sonicsin tekemä. Tämä on biisi, jonka te olette ehkä joskus ennemminkin kuulleet. Radio? Rock-a-Rodeo. Hello, I'm Iggy Pop, and you're listening to Rock-a-Rodeo.